Moikka! Kuten varmaan otsikosta huomasitte, niin tänään valitettavasti ei tule joulukalenterin luukkuun ja mä haluaisin tulla ilmoittamaan tässä tänne ihan videon muodossa, koska mä tiedän, että odotatte noita videoita ihan super paljon ja se ei ole kiva sitten, jos te vaikka mietitte, että se tulee vaikka myöhässä ja sitten laitatte viestiä ja kyselette, niin sitten petytte, että sitä ei tuu. Mä oon siis koko aamun tänään yrittänyt editoida tuota tämän päivän luukkua ja mä en tiedä, mitä tuolle mun muistikortille on tapahtunut, mutta sitä puuttuu puolet videosta ja mä oon nyt ladannut tai latasin äsken semmoisen ohjelman Mackiin, jolla sä pystyt palauttamaan sun tuhottuja tiedostoja. Ja mä sainkin sen ladattua, siellä näkyisi, että siellä olisi ollut joku 3 tiedostoa. Ja mä maksoin tästä vielä 100 €, jotta mä sain ladattua ne mun tietokoneelle. Ja nyt mä latasin ne, niin mulle tuli ilmoitus, että se ei tue, että ne on jotenkin hajalla. Eli mä menetin vielä 100 € sen lisäksi ja sain tosi pahan mielen siitä, koska mä ärsyttää ihan suunnattomasti. Ensinnäkin se, että me ollaan käytetty ihan mielettömästi aikaa tämän joulukalenterin kuvaamiseen, varsinkin kun mä kuvaan leijän häntään tosiaan chillisitteli morjastamassa. Mutta varsinkin, koska mä kuvaan kaikki videot itse, mä editoin kaikki itse, mä teen kaikki kansikuvat itse, kaikki niinku setupit, kaikki, niin mä teen ne täysin itse, niin sinne menee muutenkin ihan mielettömästi aikaa. Ja 24 videota, niin meillä on ollut semmoinen oikeasti niinku tosi työläs koko tämä joulukuu ja marraskuu, niin tuntuu tosi niin kuin jotakin paskalta, että nyt sitten mä en saattaa videota teille ulos, mihin mä oon käyttänyt itsessään rahaa, plus mä laitoin vielä 100 € tuohon, että mä saisin ne takaisin ne tiedostot, ja ei vaan niin kuin onnistu, ärsyttää ihan suunnattomasti. Mutta kuitenkin mulla tulee vielä yksi video 23. päivä, Derialta tulee huomenna video, ja sitten jouluaattona tulee vielä Derialta video. Ja se mun piti tulla nyt vielä sanomaan tässä teille, kun olen kameran edessä kuvaamassa tätä videota. Niin jos te haluaisitte, hei, jouluaatto My Day, niin laittakaa tuohon alas. Mä oon kuvannut 3 jouluna. Jouluaatto My Day on ollut ihan kivoja, niin mä voisin tänä jouluna vielä semmoisen kuvata. Mutta joo, mä en paljasta teille, mikä tämän päivän luukku olisi ollut, koska se on meidän mielestä ollut ihan superhauska idea ja käytettiin siihen aikaa tosi paljon. Ja mä en halunnut paljastaa sitä, että joku muu kuvaa nyt sitä sitten vaikka ennen meidän, jos me vaikka päättäänkin, että me kuvataan se vielä. Mut joo, semmosia uutisia. Mä oon tosi pahoillani, että luukku ei tuu tänään. Mua harmittaa itseäni ehkä vielä enemmän kuin teitä, että mä en saanut sitä teille ulos, koska mun mielestä video oli ihan superhauska. Ja me oltiin käytetty siihen tosissaan tosi paljon aikaa ja vaivaa ja nyt sitten te ette pääse näkemään sitä. Mutta tosi kivaa päivää hei teille ja ihanaa joulun odotusta. Enää 3 yötä, niin on jouluaatto. Me ainakin odotetaan ihan super paljon ja tässä on joulufiilistä. Joulufiilistä jo muutamat työjutut vielä, niin sitten tuliko se niinku oikeasti istua syliin? Muutamat työjutut vielä tässä näin, niin sitten alkaa helpottaa. Mut joo, pahoittelut vielä suuresti, että tämän päivän luukkua ei tule teille. Ja nähdään huomenna Derian kanavalla. Siellä tulee uusi luukku. Moi moi!